Virallisella tulostaulussa.
sitten numerolla 10 Tuomo Lahdenperä ja Jarmo Tuominen. Siitä Tuominen maassa-osaluista edetään neljän kuulta seurasta. Eli ei muuta kuin. Viimeistä näyttää merkkiä, niin sitten voisille. Auto hyvää tipasti toista HPI 50 ja katsotaan, että saadaan sillä aikaa. Tervetuloa, että tulee tästä jatkamaan. Ensimmäisenä on
jatko vaan. Jatko on tarkoina, että minkälaisia pisteitä tuosta tulee vai tuleeko ollenkaan. Se on tuomareiden asia. Mutta ne tulisivat. Ei katsotaan, niin niistä löytyy tehoja. Samalla kun vastia ja lennon jälkeen muistaa tuottaa tarkkaamatta yhtä jaksolla. Ai. Pois, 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 pois